Kolme pointtia. Pointti yksi. Porvariston hillityn charmin aika on ohi. Pönöttämisellä ei enää pärjää. Poliitikot eivät ole enää pelkkiä virkamiesten jatkeita. Pointti kaksi. Showmanship. Taito kiteyttää ne kolme pointtia sellaisella artistisella intensiteetillä, joka vetoaa yleisöön. Poliitikon pitää hallita se taito. Vähän niin kuin Ronald Reagan teki. Pointti kolme. Asiaosaaminen. Tarve sille ei tietenkään poistu mihinkään. Kyky omaksua asioita, sillä se hoituu. Neuvottelutaidot. Minusta tuntuu, että ne testataan seuraavan kahden viikon aikana. Kuitenkin minusta tuntuu, että Louis Buñuelin elokuva Porvariston hillitty charmi onnistui kiteyttämään kolme tärkeää pointtia porvaristosta.